Täältä seiskakannelta löytyy laivan kuntosali, missä mekin ollaan käyty treenaamassa. Ja sieltä löytyy juoksumatot ja vapaita painoja ja pari kuntopyörää ja soutulaitteet. Ja toiselta puolelta löytyy spa, missä voi sitten käydä vaikka hieronnassa ja kasvohoidossa vähän hemmottelua. Ja tältä kannalta näkee muuten hyvin sitten tonne ulos, eli tässä on tämmöiset isommat ikkunat, missä voi sitten istuskella ja nauttia maisemista.